Pienin ammattimalli, mitä erityisesti. Tämä painaa 3,5 kiloa. Tankit
Otetaan nyt ensimmäiset. Kakitaju. Lentoni mitkä auto on, se meni tuonne, se meni. Sitten on Heinolan Pelitat, joka on aloittanut erittäin hyvin Mestiksen tämän kauden. Heillä tulee oma osastonsa tuonne talon nurkalle. Siellä tuu tämä homma siihen, kun Juha Mieto tulee tänne ja tekee halkomotin. Ja se motti myydään huutokaupalla sitten, ja siinä on muutakin tavaraa sitten siinä samassa. Viihtykää täällä alueella, täällä on kaikkia kivaa. Puolella annetaan hernerokkaa ilmaiseksi. Oikein hyvää huomenta myös meidän huomenta. On vatki, on kyyneleinen, on kerunninen näin. Ja jos on aina on sitten kun me kohtas.
takaisin aivan. Aloita keinumme näin. Alle me saimme haaveiden laivan. Mutta kui kaikki tää ois. Purjeni puhtain valkoisin aivan. Arjesta kuljemme pois. Alle me saimme haaveiden laivan. Seilamme onnea päin. Purjeni puhtain valkoisin aivan. Aloita keinumme näin. Valkoisin aivan, aloilla keinumme näin. Hallemme saimme haaveiden laivan, mutta kuin kaikki tää ois. Purjeni puhtain, valkoisin aivan, arjesta kuljemme pois. Sarja Katoa. Heidät erottaa siitä, että toisella on tumma tukka ja valkoiset saappat ja toisella on tummat saappat ja valkoinen tukka. Hyvä, Timo. Juuri näin. Menihän se oikein. Thank you.
tässä on rapia motti ja sitten vielä kun nämä on laitettu kuule uten näin, niin tässä on varmaan 1,3 mottia sillä lailla mitattuna. Niin, tuo saa vielä kylkiä sen kaikki muu. Eli tämä myydään elintä tarjoavalle. Ja täällä on sitten kauppojen sukarahasta aikana. Paljonko tarvitsee? Aloitetaan 20. 50 tarjottu. 50 tarjottu. Nostakaa vähän, se on halpa hinta, mutta jos se sillä menee, niin kun tuo huuri, niin me myydään sen. 50 tarjottu ensimmäinen kerta. 60. Onko 65? Menkö tämä? No 70 vielä kerran, eikö? Ei. 65 tarjottu ensimmäinen kerta. 65 € tarjottu toinen kerta. Ja tavaria on vähän enemmänkin kuin 65 € verran. No 70. Sen verran pitää olla reilu mies. Oliko se sun oma huutoi se 65? Ei ollut. Ei ollut. 70 ensimmäinen kerta. 70 toinen ja... Kolmas kerta. No niin. Sopi kautta. Sitten alkaa. Se oli hieno huuto. Täytyy viestiä.